Ja toinen juttu, on kaunis neitokainen tässä vieressä, ansaitsee varmasti isot aplodit. Hän on nimittäin viime yönä vasta kuulunut Miss Helsinki osana kuulunut. Tästä niskahartiaa vaan nyt keskitytään
saadaan liike tänne hyvin lavan lihaksille, sekä rinta ja olkapää. Vieläkö jaksaa? Hiljaisia tyttöjä on. Antaa mennä vaan, jatketaan. Hyvä rinta. Liikkeet ei loppu siihen, vaan en voi sanoa, että on rankempi, mutta erilainen liike. Näette hyvin Martina sivulta ja sitten Rosanna näyttää tuosta suoraan, kohti suoraan eteenpäin. Näette hyvin liikkeet. Hyvä. Kulmasta kulmaan. Pitkälle ojennetaan jalkaa. Lonkan koukista ja reisi. Ja toi liike näyttää liike todella pieneltä ja että tuntuukohan toi missään. Ja eihän toi ollut tollaista vaan pientä kituttelua sivulta sivulle, mutta kokeilkaa. Todella tehokas. Missä tuntuu kaikista eniten? Takareiden. Tempo voi näyttää laajan liikkeellä ja Martina tekee todella pientä ylös-alas liikettä, millä saadaan kaikki reiden lihakset ja varsinkin tuo reiden sisäosa aktivoitumaan. Sinne saadaan todella tehokas treeni. Hyvä, se meni hienosti. Sitten laitetaan sama liike ja venytys. Eli vähän liikkuvuutta. Eli kun ollaan selättimellä treenattu, niin alaselkä lihaksi on hyvä ottaa venytyksen loppuun. Mutta samalla lihaskunto sinne reiden sisäosiin. Ja sitten saadaan takareidet venytettyä. Ja oman liikkuvuuden mukaan mennään sinne tarpeeksi alas. Hartiat ihan rentona, niissä kans. Ja kädet voi lähteä sen polkanimellästä kans sisäjoulukia, jos rytmin kanssa on vähän hakemista. Ja kädet voi ottaa liikkeeseen mukaan. Ja miksei käsi paino kädessä, niin saadaan hyvin venytystä tuonne polkanimelle.